yrittää sitten jostain iskeä vessaa tätä liikaa, niin missä, mihin mä väännän asiani? Nyt on paha paikka. Ehkä mä tänne näin, tää on ihan oivallinen paikka. Ihana. Arskapäätöksessä 7 tässä. Tervetuloa Pokemon Black Randomizerin Kombolokka-haasteen pariin. Viime kerralla hoidettiin johtajat, eliittinepajohtajat, Jimmy ja Chloe, menetettiin Hakchoa ja tästä rekordataan ihan suoraan putkeen. Hakcho on nyt menehtynyt ja Ridley on nyt ihan yksin ilman vaimonsa. Toxicus ja Kipatodos näyttävät hienon näytöksen Chloe vastaan viime jakson lopussa. Nyt on lopussa kaksi seuraavaa Elite4in jäsentä, eli liideriä, joten eiköhän me mennä itse asiaan. Iskuset itse tiedätte ja minun virtsani haisee tuolla. Olemme päätyneet taikamaiseen huoneeseen, josta me nousemme ylös kuin siihen tyyliin, että minuakin itkettäisi. Mikä piruetti, mikä liukumäki. Verho sivuun ja tyttönen pois nukkumasta sieltä sängystä. Haastajasi on tullut, joten ei kannata Gande olla väsynyt. Hän on kyllä valmis. Eittämättä. Minä tallennan, koska unohdin tehdä sen jaksojen välissä. Minä teen sen nytten. Noin. Caitlin. Kuka sinä olet? Kuinka röyhkeä häiritä minun untani? Näyttää sinulta, että sinulla on kiltteyden ja voiman possessionin kombinaatio. Hyvä on. Eiköhän me näytetä sinun paras puolesi. Eiköhän... Toivottavasti et aiheuta minulle mitään semmoisia haukotusmatseja, selvä. Tää likka on vaativa. Nimeltään Bob. Okei, se olikin mies. Tämä mies vaatii paljon, mutta hänellä on omituinen yöpuku päällään. Leader Bob heittää Ampomin kentälle. Ampomin, se on A-bomb. Ja Jamirotti hoitaa. Rautti tulee kentälle. Vesi-iskut. Vesi-iskuja me valitettavasti osata, vaikka omistamme tuon. Omistamme. Olemme vesi-dark-tyyppiä, niin silti ei toimi. Galvantula tulee sisään. Laitetaan Crocofly. Siis vaikka meillä on Waterfalli, niin Jamirotti ei osannut yhtäkään niistä iskuista. Ja se oli resistattu hitti. Tämä on resistattu hitti meille. Okei, se on resistimaal, eli se on grass-tyyppiä ilmeisesti. Ja sinne meni special defense. I get feeling wonderful time is about to start. Nyt jännittää. Nyt se väsymys sitten lakkas. Se on hyvä. Nyt se on heikko Steelille. Ja mitäs tyyppiä sitä sitten oltiinkaan, jos on niin... Resistas maata. Eli onko se niinku bug rock tyyppiä? Ei voi olla, koska rokki on silloin neutralisoitu. Sä oot jotain tyypitystä, mä tiedän sen. Eittämättä, elikkä sä olet ilmeisesti... Pain Split. Se on hyvä olla, koska jos sulla olisi heltit tänään ja sä tekisit Pain Splitin, mitkä on tosi ryhmää tietokoneelta, niin mä hyötyisin siitä vaan. Eli sinulta se oli tyhmästi, Virlipede. Nyt kokeillaan Bonklapia uudestaan. Kaikki resistaa sitä. Flamethroweri tulee. Toivottavasti se ei tee älyn. Miksi nyt oikeesti? Mulla on tiimijäseniä hankittavana. Yllätys, yllätys. En ole yhtään yllättynyt. Että tämä Virlipede oli näin voimakas. Ja Special Defense miinushan varmisti minun kuolemani. Hei Kuasa. Nyt tuli uhkavaltuus.
Niin, sä voit pysyä ihan coolina niin paljon kuin sä haluat, mutta ei tässä ole mitään veter-efektiäkään, paitsi drautti. Eikö se loppunut just? Ja täällä on Iron Barbs, niinhän voi peevelin peeveli. Eiköhän me sitten tehdä silleen, että Jamirotti ja Ridley muodostaa nyt uuden tyttöpoikaparin sitten, jos ei me pystytäkään poistumaan sitten tästä N-linnasta. Se täytyy testata. Okei, se resistas sitä, eli se on oltava vesi, ei vesity, grass-tyyppiä, ei pitäisi lähteä eri oleisellä mäkeen. Hiilataan kyllä todellakin, koska Wetherball tekee ihan tarpeeksi damagea ollakseen totta. For the sake of my Pokemon, never give up. Jos sä krittaat tämän, niin mä en anna anteeksi. Jamirottia ei saa tappaa. Sä hiilaat, sitten hiilaan minäkin. Mutta ensin minä teen damagea. Voittaakseni vähän etumatkaa. Hedgemashia emme lähde kokeilemaan, koska se on liian vaarallista. Joka toisessa Elite-4-jäsenessä kaikki kuolee. Ehkä meidän pitäisi liidata Kipatodos Togeksikis liedillä, koska se oli... olisi ollut ehkä parempi johto... vaihtoehto. Ja Wetherball tekee tasan kuin monta. Ei se tehe paljon, mut siis... kun mä otan vahinkoa... Iron Barbsista ja Wetherballista molemmista, niin... se ei siltikään riitä tappaa mua. Ja sieltä viimeinen viiltojen reikuas on mennyt. Hyvä Jamirot. Harmi, että meidän Crocofly nyt kuoli, mutta... ei sille voi mitään yksinkertaisesti. Se on, se kuuluu peliin. Nyt on 32 kuollutta ja... ei mene kivasti tää Elite Four nyt meillä. Mutta... minkäs me sille mahdamme? Eiköhän oteta Crocoflyta sitten Soft Sandit veke. Ja annetaan... ja Mirotille ei tarvi krittei antaa. Mikä täällä oli? Täällä oli Expert Beltti. Kings Rocki. No mulla ei ole oikeutta pitää näitä kuolleita elukoita tässä kärjessä. Niin Ridley ja Mirotti on nyt se uudet parit sitten näin viimeisille metreille. Itseasiassa ei meidän tarvi kuin hakea kuin yksi Pokemon, koska tuolta me saadaan Reshiram, me saadaan käyttää mitä Pokemoni vaan tässä pelissä. Sillä ei ole mitään väliä. Jos me nyt runnataan Kipatodosta ensimmäisenä, kun Toxicissa on liidannut aina. Eli nyt tän Jamirotti ja Ridley on liittoutu yhteen, koska ne on parittomia nyt. Meillä on hieno kombinaatio. Ghost Dragon ja Water Dark Boxu. Erittäin hyvä juttu. Viimeinen jäsen. Poppy on nukuksilta herätetty ja piesty. Ja nyt mennään tänne kickboxin areenalle nyrkkeilyhanskat päälle ja pallot kehi. Terveyshaaste, olen Marshall. Minun mestarini koulutuksessa, eli Alderin. Minun mentorini on nähnyt potentiaalin sinussa ja on ottanut kiinnostuksen kohteeseen, joten nyt on minun aika testata sinun voimasi. Kiai! Kiai! Itse mun huuto oli hiljainen. Tristian. Taas toi Tristian nimi. Tristian. Tristanin mä ymmärrän, mut Tristian ei. Me tiedämmekin mikä on tämän heikkous. Se on bug flying tyyppiä. Se on lampbug. Se on blaze kick. Camouflage. Hyvä veto. Olis pitänyt force palmittaa kuitenkin. Jos mä ois tiennyt. Nyt, kuinka voimakas potku nyt lähti sydän sykkimään. Aha. Storm throw. Sehän on aina kritti. Se teki 60, mä jään sisään. Camouflage epäonnistui. It won't work, hei. Se toimii vaan kerran. Se tekee hiilauksen, koska se on Elite Four ja siinä se on tietokone. Se tekee aina hiilauksen.
sitten Forspalmitus on aikaan saavaa juttu. Camouflage ei toimi sitten, että sä et voi spämmiä sitä enää. Ei toimi. Ei. Se sinne meni. Sieltä tulee nyt rubbish. Eli roskispussi. Tehdään blaze kick. Silloin force ball. Okei, nyt se maksaa takaisin kaikki se, mitä se teki mulle. Ja tyyliin minä jään paralyysen tietenkin, koska minä olen minä. Pari hiilauksella siis ei ole väliä, koska mä saan hiilata nyt Elite Force niin paljon kuin mä haluan. Ja se on ihanaa. Flame Wheel. Se oli kritti. Niitä on kiva, jos sä krittaat. Apua taas, ja sit tyyliin paralyysi. Ja väistö. Niin. Minun tuuri on tämä. Mä en suostu nyt tapattamaan ketään, koska mulla on nyt oikeesti 2 kuollutta tuolla jo. Ja ne oli just semmosia hyviä boksuja, mihin mä uskoin potentiaalisesti. Voisitko nyt potkaista sitä kunnolla? Paralyysi, ja sit se väistää ja jää paralyysiin. Tapahtui 3. skenaario. Siitä sait. Se oli kunnon potku, hyvä kipatodos. Se oli hieno potku. Höh, toi emulaattori vääristi tossa silmiin sille, että se näyttää kuin Trabbis itkis. Tosi hauskaa. Oliks se kritti? Ja oliks se niin heikko? Mä oletan oletukseni sille, että se oli vain heikko. Tälle potkulle. Okei, nyt se teki vähemmän. Se on resistannut sitä, elikkä voidaan me tehdä Dragon Breath kiinni. Vaikka Blaze Kick tappais sen kyllä. Ei se tappanut sitä. Tää nyt menee hiilaukseksi, mutta ottakaa huomioon mikä mulla on vastassa tuolla ensi jaksossa, joka on finaali. Sekin saattaa mennä ihan miten vaan, ja se oli Bone Club. Tehdään Dragon Breath, se tappaa sen. Sitten vaihtaan Toxicissiin, koska Kipatodos hoitanut 2 ja pois. Älä paralyysitä, kiitos. Roskispussi on tapettu nolosti lohikärmehenkäyksellä. Manectric. Toxicissa sisään. Just sellaiset boksut, mihin mä en olettanut potentiaalisesti, niin ne onnistuu Elite Forcessa tietenkin. Mutta kyllä minä sisäisesti kaikkiin uskon. Blokki. Nyt ei lähdetä mihinkään karkuun. En mä lähdekään, jos meillä on coveragea. Olet siis resisti. Täältä tulee fly. Ja trashi tulee päälle kans. Se teki kivasti vahinkoa. Ja se meni confusiin, mikä on ihanaa. Confusi on kaikkein hienoin asia, mitä tässä nyt voi tapahtua. Ja player blitzi naamaan, niin se on... Se oli se omiksi hyvästi. Arrivederci. Manectric. Jep. Se oli hei tulelle. Heikko. Sitten Asselgore. Tää on mun viimeinen boksu. Tää on itseasiassa Alderin oikeassa tiimissä mukana. Ja Grass Whistle. On sulla varmaan Dream Eateri. Varmaan on koodaukset toiminut Astakolla niin hyvin, että se koodasi tälle Dream Eateri. Tehdään full hiili. Sen sijaan käytetään suoraan mitään. Todella säälittävä damage. Tehdään fly. Mikäs oli Grass Whistle akkuras? Jotain 60. Se osuu nyt 2 kertaa putkeen. No, tää on tietokoneen tuuri. Tietokoneessa on kaikki osumaan. Ihan sun pitäis tajuta tää Aska. You should Aska realize this. Mä en nyt luota siihen, että se kiskasee jonkun salasen hyperbiimi sieltä suustaan, niin tää on mennyttä. Nyt sä teet damagea vielä, niin
tehdään Crash-pletke, koska Inverse Battle-taktiikka on aina kiva. Se tajus olla käyttämättä, koska se tietää, että mä hiilaan. Ja se on resistattu hitti, joten eiköhän me leitetä Flare Blitz sitten saman tien. Siihen iskuun voi luottaa. Kauheasta äänestä valitan, koska siirsin mikkiä paremmin. Oot sä sit heikko Flylle? Mahdollisesti. Olet. Etkä kuollut siihen. Seuraava fudu tulee seuraavasta potkusta. Seuraava sun taktiikkas oli vaan tuo. Okei, jos sille ei oo mitään muuta kuin chip away, niin sit mä vaan jään sisään ja teen flare blitzin. Koska jos ei sulla muuta taktiikkaa, niin mä voin jäädä tähän. Ja 3-5 vuoro se nukkuu enintään. Huonolla tuurella me nukutaan tässä koko jakso. Eipäs nukutakaan. Ja Toxic Skipatodos vetävät hienon näytöksen jälleen kerran. Silloin kun mä luotan niin en luota näihin, niin silloin ne voittaakin. Hieno kombinaatio. Joo, hiilausesine ja hyökkäys. Hiilausesine ja hyökkäys on tosi hieno kombinaatio. Suosittelen käyttämään. No niin, se oli siinä. Elite Fourit on hakattu viimeistä myöten ja sitten hiila taas näpalkinnoksi tästä ja vielä full hiili tuosta Kipatodokseen, niin kaikki on ihan nice. Nyt uuden pariskunnon, eli Ridleyn ja Yamirotin tie käy sitten seuraavassa jaksossa hoitaa ännä. Ja me emme voi vaihtaa paria sen jälkeen, koska se on suoraan sitten fightiin ja that's it. Mutta nyt hissi tuo meidät tänne Elite Fourin alapuolelle tai alapuolelle. Eikö tää noussu vailla? Mä en muista. Ihan sama. Nousi tai laski, me menemme nyt rappusia ylös asti. Kauhee hiki tulee tässä juostessa. Miten olettaa tämmösen kouluttajan juoksevan? No, mähän sano liikuntaa, kun juoksen täällä. Sisään. Ja sitten kun minä pääsen tänne, niin showdown on jo päättynyt. Se on ohi. Älä enää ikinä pidä boksuja enää pallossas. Kiitos Zekrom, ystäväiseni. You may have the title of champion, mutta et voi voittaa minua tittelisi vuoksi. Sinun hellä sydän on jättänyt sinut heikoksi. Ja silleen. Noniin, nyt on championi ihan hiljaa. Minä pyydän, älä erota niitä ihan mitä vaan muuta. Että vetäisinkö kalsarit housuistasi korville asti. Ei käy. Kyllä minä voitin ja etkä sano sanakaan. Olen odottanut sinua, arska. Nyt pistetään dragonit pelleille, mutta ensin kutskedettetään. Elikkä nyt me katsotaan, miten tää linna nousee maasta, joka näyttää emulaattorilla aika tyhmältä. Mä en tiedä miten... Mä en rupea siirtämään näitä ruutuja, sanonpahan vaan. Ja lagi on kauhea. Maagisesti tommoset erittäin ohkaset talot nousevat maasta, jossa on porat. Tää on kyllä niin. Ehkä mä pistän tonne videon kohtaan skippaa kohta, koska tämä laki tässä on niin kauhea, että ei kuulu mitään ääniä. Tosiaan linna siis nousee ja... Millä ihmeen konstilla? Kaikki kysyvät, niin en minä itsekään tiedä. Tämä on vain juttuja, mitä tapahtuu Pokemonissa. Ja sitten kuvaillaan, kuinka nätisti ne siellä on, ja linna on muodostunut, ja sitten tulee ne sillat vielä. Tulevat ne sillat vielä, niin... Meikä kannattaa itse nyt headsetin pois, koska mä en kestä tätä lagia. Tää on kauheeta. Ihan hirveä lagi. Nätistihän se linna tuli siihen liiga ympärille.
Sitten tulee sillat, jotka lasahtaa kiinni tohon liikaa ja tuhoaa kaiken. Mihin oikeasti tarvitaan noin monta sisäänkäyntiä? Ehkä ne papit ei jaksa käyttää yhtään samaa, niin ne teki kaikki omat portaat. Ja minkä takia noin paljon portaita? Yksi riittää, semmonen iso, joka tulee tosta temppelistä läpi. Hyvänen aika tätä lakia. Joo, mulla on selkeä nyt varoitus laitettava tuohon videoon ennen kuin tulee mitään tyhmää. Niin, se plasma ihana linna, mitä me suunniteltiin yhdessä, niin on vihdoin noussut. Nyt on, tulet linnaan, jossa kaikki sitten päätetään. Pokemonin vapautusa silleen. Odotan sua ensi jaksossa. Kyllä. Sieltä tulee Marshall. Heralder, sä oot ihan rikki. Et sovi championiksi. Teit hyvin päästäksesi tänne asti, jotenkin. Mutta voitin Pokemon liigan, mutta eihän se helppoa ollut. Täytyy congratulatea sitä, joo. Mä tulin vahvaksi, koska ymmärsin mitä halusin. Arska, kerro Annalle tämä. Jotkut ihmiset kasvavat voimakkaaksi ollakseen Pokemoninsa kanssa. Minun Pokemoni ja minä olemme se todiste siitä. Yhdessä me olemme oppineet tulla voimakkaaksi. Minä hävisin. En olisi voinut mitään demonstroida, mutta nytten on tosi kyseessä, pojat. Arska, pyydän. Anna hänen, ja sit näytä hänelle, että hän ymmärtää. Toi Annan poika ei kyllä ymmärrä yhtään mitään. Mutta mä jään tänne temppeliin pyöriskelemään ja miettimään, miten ensi kerralla sitten toimitaan. Tosiaankin ensi jaksossa Pokemon Black Randomizer Combo-lokke päättyy mun voittoon tai häviöön. Ja nämä neljä on todiste siitä, että seikkailu voidaan päättää ensi jaksossa voittoon tai häviöön. Pysykää valppaina suppoksissa, sillä se champion matsikin sieltä saattaa putkahtaa ihan pian. Joten ensi kerralla Pokemon Black Randomizer Combo-lokke finaali. Se on morjens. Hei, tuolla on portaali, mä haluun sinne! Hall of Fame! Haluan sinne!